Yksi toisensa perään hän meitä maahan nuijii. Juuri niin kuin uni tällä hetkellä tässä nyt. Ja uni on kuoleman esikuva. Tässä taidamme selvästi nähdä, kuinka se kuoppasilmäinen täällä kanssamme pauhaa. Ja nyt siis on vuoro meidän, mutta kumpi meistä kahdesta nyt ennen koukistuu. Sitä nyt Haarikan kanssa koettaa tahdon. Saas tästä.